Heippa jälleen kaikki kitaransoittajat ja kuumaa kesäkuuta. Tänään käymikin aivan must-juttua, mitä tarvitaan niin rock- kuin blues-musiikissa, eli venytystä. Aloitamme homman koko sävelaskelleen venytyksellä, mikä lienee kaikista yleisin venytys. Ja sen jälkeen lisäämme siihen myös hiukkasen vibraa, eli tämän kuuloista. Sitä voi sitten tarpeen mukaan pistää lisää ihan oman maun mukaan. On olemassa hitaita ja nopeita tangovibraattoja. Sitten käymme lisäksi puolisävelaskeleen venytyksen. Se onkin ehkä jopa hieman hankalampi oppia, koska siinä tahtoo väkisellä mennä se venytys vähän yli, eli tahtoo tulla koko sävelaskel tai jäädä siihen puolisävelaskeleen ja koko sävelaskeleen väliin tämä venytys. Kun venytys kannattaa alun pitäen opetella tekemään korvakuulolta, eli että korva sanoo milloinka se on esimerkiksi sen koko sävelaskeleen verran venynyt, eli kieli kiristynyt ja ääni noussut koko sävelaskeleen verran. Mutta siirrän hieman kameraa sormiin päin ja aloitetaan. Eli tuossa aikaisemmin olemme käyneet pentatonisen e-molliasteikon ja sehän meni kutakuinkin näin. Ja aloitamme venytyksen nuotista D. Se voitaisiin soittaa täältä, toiseksi ylimmältä kieleltä kolmannesta välistä. Sama nuotti löytyy myös kolmanneksi ylimmältä kieleltä seitsemännestä välistä. Ja se onkin helpompi paikka aloittaa venytys. Eli tarkoituksena on, että venytämme tosiaan alkuun koko sävelaskeleen, eli tämä seitsemäs väli nousee yhdeksänteen väliin. Ja vaikka tämä onkin vääräoppinen tapa, niin tuetaan peukalolla tuolta toiselta puolelta. Ja tätä voi, jos sen aloittaa tämän venytyksen esimerkiksi nimettömällä, antaa voima-apua myös etusormella ja keskisormella. Todellisuudessa siis vain nimetön painaa tätä kieltä, koska kielihän soi täältä yläpuolelta, niin nämä eivät haittaa täällä mitään. Se todellakin soi tuosta. Eli ja näin. Nyt se olisi koko sävelaskeleen verran. Harjoittele sitä todellakin niin pitkään, että se menee aivan luonnostaan. Homma ei ole vaikea, eikä se vaadi niin kauheasti sormivoimaakaan, mutta treeniähän se luonnollisesti vaatii. Seuraavaksi otamme puolisävelaskeleen venytyksen ja sitä voisimme kokeilla tuosta esimerkiksi toisiksi ylimmältä kieleltä. Venytämme tuosta nuotin ylennetyn C:n puolisävelaskelta nuottiin D. Sen voisi aloittaa esimerkiksi keskisormella.
Eipä pysynyt ensimmäinen venytys kohdallaan. Toinen hyvä kohta on mitä käytetään esimerkiksi bluesissa hyvin paljon. E-pentatonisessa skaalassa venytetään tuo nuotti A niin sanottuun blue noottiin puolisävelaskelta. Tee tarpeeksi toistoja, että tämä homma rupeaa toimimaan. Palataan takaisin tuonne D-nuottiin. Tätä venytystä kannattaa harjoitella käytännössä kaikilla sormilla, eli kun se nyt aloitettiin tuolla nimettömällä, siirrytään keskisormeen, etusormeen, se onkin itse asiassa jostain syystä ainakin minulle kaikkein hankalin, ja pikkurilliin. Pikkurillissä kannattaa käyttää kaikkia muita sormia apuna, ja se voi olla, että se alkuun tuntuu hieman hankalalta, koska sormivoimaa ei ole tarpeeksi. Mutta siinä kaikki tällä erää. Ei muuta kuin venyttelemään. Seuraavalla kerralla ilmeisesti vuorossa taittaakin olla liuutus eli slaidi, ja sitten saamme pikkuhiljaa siirtyä riffien pariin. Toivotaan, että ilmat pysyvät hienoina. Soitellaan siitä huolimatta. Moikka!